Moi! Sellainen tarina, että vähän aikaa sitten niin Momondo lähetti mulle viestiä siitä, että mä oon voittanut tällaisen DNA-testin, mikä on siinä mielessä tosi siistiä, että tosiaan siinä saa selville, että mistä DNAnsa on alkujaan kotoisin niin sanotusti. Ja herreistä silloin kun mä sain sen tiedon, niin arvatkaa vaan, että jos mä hypin täällä itsekseni ihan innoissani ja sit soitin tuttaville, että hei, arvatkaa mitä on tapahtunut, että nyt tää homma selvitetään, oh my god. Koska siis mä oon Suomesta, mutta mä oon kaksikielinen, eli suomi-ruotsi kombolla, niin ruotsin kieli on mun äidinkieli. Ja siitä on jo lähtenyt se ajatus siitä, että olisi tosi hyvä tietää, että mistä sinänsä on niinku geneettiset juurensa. Että jos yksi puoli perhettä on tullut Suomesta, toinen aikoinaan Ruotsista, niin mitä muuta siinä voi olla? Että odotan suurella jännityksellä, että mitä siellä oikein tulee olemaan tuloksissa. Ja mä luulen, että se auttaisi siis ylipäätänsä niin kuin näkemään sen kokonaiskuvan, että vaikka me ollaan jostain maasta, niin ei se kerro koko totuutta siitä, että mitä on ollut, että missä meidän esi-isät on asunut esimerkiksi. Niin se on hyvin jännittävää. Ja sitten jos miettii matkustusta ylipäätänsä, niin matkustan jonkin verran ja se on itselleni niin kuin tärkeää se yhteys mun maailmaan, koska silloin kun puhuu paikallisten ihmisten kanssa ja oppii tuntemaan heidät, niin silloin vasta sitä ehkä niin kuin näkee kunnolla, että mitä heidän niin kuin kulttuurissaan on, keitä he on aidosti. Ja sitten jos sä jotain ystäviä ulkomailta, niin sitten niin kun sekin on avartaa silmiä ja silloin huomaa ylipäätänsä näissä tapaamisissa, että ei me ollakaan niin kuin erilaisia. Että vaikka he on toiselta puolta maapalloa, niin silti löytyy jotain samaa, vaikka kulttuuri olisikin eri. Niin mulle matkustaminen on todella tärkeä asia. Mutta pidemmittä puheitta, niin mulla on nyt siis tietokone auki ja tässä on nämä tulokset. Niin nyt katsotaan, että mitä sieltä oikein tulee. Se pakkaus on tosiaan tällainen. Se on tää Ancestry DNA-niminen paikka. Niin kuin sivusto ja labra, missä ne tutkii näitä hommia. Nyt mä painan tällaista View Your Genetic. Tällaista hommaa. Niin tässä se ensin ilmoittaa, että on niin kuin 5 ethnicity regions ja 1 community, niin sanotusti. Ja katsotaan, mistä on kyse. Hiljaa puheen. niin, 100% eurooppalainen, mikä on ihan jees. Ja 67% tulee geenit siis Suomesta. Niin kuin pohjoisesta Venäjästä niin sanotusti, Northwest Russia tässä lukee, Scandinavia 22% ja sitten Europe East niin 5%. Niin katsotaan, onko täällä jotain muuta. Siis hyvin jännittävää. Tää on ei siinä mielessä yllättävää, että siis kun on nähnyt videolta jotain sellaisia, niin se on niin kuin, hyvin jännät nämä yhteydet, mutta jotain kivaa tästä löytyy. Lisäksi esimerkiksi siis 5% on Irlannista ja sitten Great Britain niin prosentti. Että vähän on tullut jotain sieltä. Et tosiaan siitä on nyt kyse, ja eli suomalaisuus todettu hyvin pitkälti. Ja se on niinku toisaalta aika mukavaa, koska sitten niinku tietää, että asuu siellä, missä juurensa on, ja että täällä ollaan aina oltu, niin se on aika houkutteleva ajatus sinänsä. Mutta nyt ainakin tietää, että mistä niinku on, mistä geeninsä on kotoisin, niin tosi iso kiitos Momondolle siitä, että tuli tämä mahdollisuus, että kerran elämässään jokaisen kannattaa vähän selvittää, että missä on juurensa. Et tosi siistiä. Yes.